Treenipäivä ampala näyttää monestikin hyvin tällaiselta. Pari täysivää paahtoleipää, kalakkunaa, kurkkua, paprikaa, 3 valkuaista, 2 kokonaista, friidamonia, riisihiutaleita, 125 grammaa, arktikperriä ja vähän makeutusainetta. Tämmöisellä reenejä kohtiin. Tänään piti herätä vähän aiemmin, koska oli muutama työjuttu tuossa tehtävänä ennen reeniä. Mutta ne on nyt hoidettu ja päivän reeni on tänne vihkosen kirjattu. Mä tykkään käyttää näitä vanhoja kunnon vihkoja. Ennemmin kuin sitten puhelinta, vaikka puhelimessa mulla kaikki lukkee, niin mä siirrän ne tänne sen takia, että tää on jotenkin miellyttävämpi käyttää siinä reenin aikana varsinkin. Se ei ole se puhelin häirittämässä sitä reeniä, kun aina kun sä otat sen, niin siellä näkyy jotain ilmoituksia. Niin. Tykkään siitä, että ne on täällä. Ja siksi toiseksi, niin jos ajattelee jotain muistoja esimerkiksi, se on ihan kivasti 10 vuoden päästä katsella, että mitä sitä on tänään tehnyt. Nämä on polikaupasta meitsin omia. Hienoilla kuvilla varustettuna. Mulla on näitä 4 kappaletta ylimääräisiä. Jos oot ennemminkin tämmöstä treenivihkotyyppiä kuin appityyppiä, niin pistä kommenttiin treenivihko ja arvotaan sitten näitä 4 onnekkaalle sitten näitä vihkoja tuolta. Seuraavana olisi sitten tuo treenijuomien teko ja salille siirtyminen. Tänään on tämmönen puolivammareeni. Noin jalat alkaa nyt olla siinä kunnossa, että siellä pystyy tekemään vetojakin. Jos en muistanut sanoa, niin mä räpsähti takareisikin tuossa. Mutta ei ihan hirveellä romuilla pystytä tekemään, mutta jotakin kuitenkin. Vattoja 2 kertaa viikossa tälleen progressionmallisesti. Tää on yksi tämmönen tosi hyvä liike, missä ei juuri mulla kuin vattalihaksella pysty tekemään. Leukarintaan ja rutistus tohon suuntaan. Ilma pois aina kun rutistetaan. Sorjalaveto on ollut tosiaan mielessä semmonen paikkojen rikkomisliike. Ensin mulla räpsähti toinen puoli, sitten toinen puoli. Ja sitten Pekka pisti vielä paremmaksi ja mustelma on sitten muistona siitä. Mutta nyt kuntoutetaan ja kyllä se tästä taas varmaan jossain vaiheessa lähtee kulkemaan kovempaa. Thank you.
hyvältä varusaus. Nyt alkaa niinku sattua. En mä tiedä. Mä en itse asiassa muujahdu sieltä. Olivas taas mielenkiintoinen reeni. Ei voi enää kuin nauraa. En tiedä. En osaa sanoa mistä tuo äskeinen johtui. Mutta jotain siellä taas tapahtui. Tosi jännä. Mutta noin. Reeni saatiin vettyä sitten loppuun kuitenkin ton jälkeen, koska sitten muut liikkeet oli sellaisia, missä ei takareittä joudu kuormittamaan, niin pysty sitten jumppaamaan nuo loppuun. Nyt hain paketin postista. Siellä on ihan pränikkää isolaattia. Pääsen testaamaan sen nyt Polarissa sitten. Ja jotain positiivista tähänkin päivään. Eli Polariin Super V-isolaattia. Tää on nyt uusi maku appelsiini suklaa. Tää tuli ihan pari päivää sitten. Huompeita, tauriinia, kreatiinia, TMG:tä. Hiilaria hillosta. Ja nyt on riisimuroja, vaikka viimeksi niistä maisseista taisi kovastikin kehua. Näillä mennään nyt. Eväät mukaan. Tuli pikainen soppailemaan lähtö. Jotain kasvihommia ainakin on luvassa. Ei tuossa äkkiä eväät mukaan, koska ruokaa pitää aina olla. Tämmönen voisi olla olkkarin ihan hyvä. Ei maksakaan kun 2019. Aika halpa. Saisinkohan mä hoitaa tämmöstä? En tiedä. Onks tää niinku motivoivaa? Mikähän tää näistä? Höp. En tiedä. Mut kyllä toi opuntia on niinku kaikista hauskin. Otas se. Otetaan se. Se jää nyt sittenkin sinne.
päätyi tällaisiin. Reissu eväänä riisiä, heppoa, banaani ja sitten on vähän mehua. Tällä mä nyt pärjään ehkä tonne kotiin asti. Tää on oikeesti yksi semmonen iso kompastuskivi varmasti monella, että jos sitä evästä mukaan. Varsinkin reenin jälkeen, niin mun mielestä on niinku hullua edes lähteä. Sit sä oot varautunut siihen, että A, sä joko haet sitä ruokaa sitten jostakin, tai B, sulla on evät mukaan. Ja varsinkin jos tähtäimenä on se, että saadaan niitä oikeita tuloksia, niin pun siis itseni tasoisesta tekemisestä, niin ei ole vaan vaihtoehtoja. Ne on piettävä mukaan. Ja muahan ei siis haittaa yhtään se, että syönkö mä ne tällään purkista vai kotona pöydän ääressä, se on ihan sama. Tää on ihan todella hyvää näinkin. Ja kyllä, olen siis McDonaldsin edessä tällä hetkellä syömässä omia eväitä. Köyhää on minun elämäni. Hortonomi sai hortonomiansa osteltua. Täällä on nyt keramista ja porakonetta ja mikä toi palamu? Traakkipuu. Ja hän muuttaa nyt tuosta tuohon noin. Muuttaa hän myös tuonne. Aha, hän niin menee takas tuonne. Kyllä. Ja uunissa paistuu herkulliset kaarnat. On siis nyt vaihto ruokavalio tämmösen Jungle Earth tyyppiseen liskoruokaan. Toi on kuulemma semmonen uusi nouseva trendi tällä hetkellä. Ei sieltä. Mutta ruoka on seuraava ruoka. Makaronia, tummaa sellaista. Leipää, riskakkoja, appelsiinia, pro-tippi, kurkkua, herpamaareja. Ja ai että ne on hyviä. Kun mä saan syötyä, niin mä näytän vähän, että mitä mäkin kävin ostoksilla tekemässä tuossa. Jossa on sen toimimaa. Ihan hirveästi ei tuu nykyään osteltua mitään, mutta välillä käy niin, että jotain tarvii. Tämä ostos liittyy pyörään ja kohta näette mikä se oli. Jos mun videokuvaukset onnistui, niin te huomasitte, että hommasin GoProon ihan vaan siksi, että saa lähinnä noita pyöräilyhommia kuvata. Se on ihan sairaan hauskaa ja jos siitä pääsisi siis jollain tavalla niin kuin jakamaan sitä, vähänkin sitä fiilistä siitä, niin se on ihan jees. Ja toki ei, sitä tiedä. Kyllähän tänne salireinässäkin voi käyttää. Oho. Tästä tuli hyvin erilainen video, kun oli alun perin ajatellut. Vähän semmoinen niinku vähän naurattaa jo tuo jalkahomma. Tää on nyt niinku sillain. Näistä kaikista varmaan pahin. Se on tosi kipiä. Pyöräily on sitä hyvä, että sitä pystyy tekemään. Mutta esimerkiksi kävely ja niinku tästä ylös nouseminen, niin ne on vähän semmosia kipua tuottavia juttuja, mutta ei voi mitään. Seurataan tilannetta.
Toivottavasti se nyt ei alkaisi mustumaan. Niin se nyt ei ainakaan mitään suurempaa olisi sitten. Ja kun siis kyllä sitä pystyy jännittämään muuta, niin en ainakaan itse sitä testaavassa tunne, että sieltä puuttuisi mitään tai mikä olisi väärässä paikassa. Eli joku pieni revähys repeämä siellä varmaan sitten vaan on. Mut joo. Ei, en tiedä mitä sanoisi. Tämmönen video tästä nyt kuitenkin tuli. Ja tällä on nyt mentävä. Tuonne on ilmestynyt tuonne laitaan semmonen nappi, mistä voit tilata suoraan sen kanavan. Ei tarvitsisi edes mennä mihinkään painot sieltä vaan. Se on kätevää nykyisin. Kiitos tästä. Hei hei.